jälleen tervetuloa Huonon uutinen videolle. Moriin! Joo, nyt on sitten Maijes Summer Karja pitkän ajan jälkeen. Ja jos joku sovittaa peliä, että saadaan päivä tänne. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Mene vittuun. Tää ei jäänu.
Sen mä muistan, että mä oon viimeksi modeilla tällä leikkinyt, että niin. Siis tää on tupittaa saada ihan kokonaan alle ja joo. Eva, niin ei, ei oo. No. Oiks täällä niitä on? Joo, ja syy, miksi mä palasin YouTube-gamingiin, niin tuli vähän ikävä näitä hommia ja... Tämä on. No niin, saatiin päivä tänne. Joo, ja mulla on vaita noin koneen osatkin, että...
Säkin kotiis. Se oli kotona. Niin. Panna uvaan. Tosiaan löytyy vähän niin kaikkialta. Tähän on nonno. Kaikkia muoteen mukaan.
täällä. Tää hiaa. Se on tykkää täällä. En tiedä. No mitä. Netkö, mä uskon, että tästä tulee joku puolen tunnin pätkä, että niin, no. Niin, veikkaan, että 30 minuuttia. Teemo. Katos päivä. No mitäpä laitetaan? No ei jaksa kattoo sun naamaas. Kyllä minä ennen vanhan itsekin olen kyllä melkoinen kalamies. Haista vittu! Mä muistan 60-luvun vai jokaisen 70-lukua. Painu helvetti! No,
kumminkin siinä 80-luvun loppupuolella, kun oltiin Irman kanssa uistelemassa. Niin se, minä kattelin, kun siinä kaakkoon tullut semmoinen ihme musta möyhky meitä päin. Ja siinä se Irma sitten rupesi kirjoittamaan, että krokotiili syökkää! Eihän se kyllä mikään krokotiili. Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Olisi hyvä, että tähänkin peliin tulisi nuuska.
Joo. Että se on lantikun taas tää. Vai toppleitorille. Ai niin, ja saa teetottaa myös millaisena tuona niin tasan, että tasan pieni. Painu helvettiin. No, mut nyt. Nyt meni hieman yliajalle, mutta ei hätää, ei hätiä mitään. Me nähdään ensi kerralla sitten joko lisää maisun merkaaria tai jossain muussa, ja sitten osaa sanoa vielä, mutta sen näkee sitten, että mukavaa illan, mukavaa ehtoota vaan kaikille.